Toivottavasti se nyt tarkkaan. Joo, eli moro vaan kaikille. Niin, mitäs teille kuuluu? Mulle kuuluu ihan hyvää. Nyt on... mikä päivä on. Nyt on... Keskiviikko 16.7.2014. Kello on 5:04. Nyt on kesä. Mä oon kyllä aiemmin kesällä kuollut lokeen, mutta nyt on kesä. Aivan. Mitäs te ootte puuhannut kesällä? Mitäkö mä oon tehnyt? Mä oon tehnyt töitä. Vitusti töitä. Mua vähän ärsyttää semmonen hommeli, kato, kun koko meidän nuoruus 7-vuotiaasta 16-vuotiaasta 9 vuotta käydään koulua. Joka vuosi meillä on kesäloma, joka kestää noin 3 kuukautta. 9 kertaa 3, se on 12. Onko? Ei se on 12. Se on 27. Onko? On. 27 kuukautta on 2 vuotta ja 4 kuukautta. Onko? Ei. 2 vuotta ja 3 kuukautta. Mulla on tosiaan hyvä matikkapää, varmaan huomaatte. Niin, 2 vuotta ja 4 kuukautta teidän 9 vuodesta on kesälomaa. Koko se kesäloma yleensä tehdään vaan töitä. Ja mulla ne ei itse ole vapaaehtoisia. Mä en saa vielä yhtään palakkaa. Mä oon mun isällä töissä. Mä ajattelin vapaaehtoista työtä koko tämän kesän. Mä en saa mitään palakkaa. Joka aamu pitää herätä aikaisin ja niin edespäin, mutta niin, ei se nyt kovin rakkaa ole. Mä olin tänäänkin töissä, mulla on kädet maalissa. Mä oon rakennettu sellaista rakennusta, aittaa. Alkukesä mulla meni lähinnä siihen, että mä hommasin mopokortin ja rippileirin ja nyt minut on ripitetty ja minä olen nyt naimaluvaallinen. Onko se sana? Kai se on sana. Nykyään toinen asia, joka ärsyttää, tai no niin joo, mulla muuten sen jää puutteelliseksi tuossa viime asiasta, että eihän kukaan varmaan meidän 7-vuotiaana käy kesätöissä, mutta ihan sama. Niin se toinen asia, mikä mua ärsyttää just nyt. Se, että nykyään, jos sä haluat ajokortin, siis vapokortin, niin se maksaa ihan vitusti. Sun pitää siis käydä, kuinka kauan, no yli kuukausi käy sillä koulussa, antaa sille setälle jotain 600 €, vai sen takia, että saat mennä liikenteessä vähän lujempaa, mitä pyörällä pääsee. Mä en niinkö jumalauta tajua, että miksi pitää olla niin kallista. Tai no, niin, nykyään kaikki maailman verot ja ei saa, jos mä alkaa mennä mopolla, niin sehän saastuttaa ja sitten siitä, en mä tiedä miksi se on nykyään niin kallis. Kertokaa mulle, jos tiedätte. Kuitenkin tällaisen yhden kortin takia, tämän yhden kortin takia 600 €, noin. Täällä Kalajoellahan on kyllä 2 autokoulua, toinen on vähän halvempi ja toinen on kalliimpi ja mä siinä halvemmassa. Ja nyt mulla on traktori ja vapokortti. Nykyään nämä on enää 15 vuotta voimassa. Ennen oli 50 vuotta voimassa. Ennen oli 50 vuotta voimassa yksi ajokortti. Tää on vaan 15 vuotta voimassa. Eli aika paska juttu, en voi muuta sanoa. Niin mä tiedän, Ed Speaks on puhunut justiin samasta asiasta. Mä katsoin sen videoita vähän aikaa sitten. Se ehdotti jotain, että nykyään pitäisi pistää korkeammalle sitä mopokorttien, tai no et saa mopokortin, niin ikää korkeammalle tästä kokonaan mopokortit pois. Ja nyt kun mä tämän hommasin, näin, mulla kävi hetken sen mielessä, että mun olisi ehkä pitänyt johonkin kevarikorttiin ehkä säästää rahaa ja odottaa ensi vuoteen. Koska mun kiisi siis, puhutaan ennen vaikka siitä, että mä en ymmärrä
virittäjiä, ne jotka virittää mopoansa. Ja siihen niinkin hommaa kortin. Mut mitä sä teet sillä kortilla? Koska sitten kun sä jäät kiinni, niin jos niinku, ennen kuin sä hommat edes korttia, niin tiedät, että sä aiot virittää sen sun mopo ihan tappiin ja niitä se menee 200 suurin piirtein. Niin siinä vaiheessa kun jää kiinni, niin se on sama, onko sulla korttia vai ei. Koska ikäsana sä saat kuitenkin sitten kauheat sakot. Niin, et jos sut pysäytetään eikä sulla ole korttia, mutta sulla on viritty mopo, niin se on yhtä... No en mä osaa selittää asioita enää yhtään. Ainakaan tätä asiaa. Anteeksi, mä oon vähän tyhmä. Mut niin, nuoret, älkää riittäkö niitä mopojanne. Se on ihan kauheeta. Joo, ja mä tiedän, melkein pihalla tuolla 2 skootteria. Toinen mun Kiivi ja Kiivi, no se on yhden, se on Kiivi. Kevay. Sanotaan vaikka niin. Ja se on ollut nyt 2 kuukautta paskana. Joku outo vika, jota kukaan ei ole löytänyt. Ja alun perin me ostettiin koko vehe Autovahinkokeskuksesta, eli AVKsta Oulusta. Ja siinä oli etukatteita vähän hajalla. Koko moposta maksettiin alun perin 220 €. Sen jälkeen meillä on mennyt katteisiin, kaikkiin niihin osiin, mitä me ollaan joutu siihen vaihtaa enemmän, mitä se koko mopo maksoi. Oh my motherfucking god. Kaikennäköistä uutta osaa. Se, vai sen takia, että se toimisi nyt silleen, kuten nyt se on kunnossa, saa nähdä kuinka kauan. Samoin sit tuo mun siskon skootteri, se on tuo Peugeot Kiss P NS avaruusmopo. Tee mun ystävät mun luokalta. Sanoit sun avaruusmopo. Kieltämättä siltä se vähän näyttääkin. Mut sitä ei oo tarkoituksella riitetty, mutta se meni noin 65. Siinä on jotain osia, mitä yritti hommata rajoitettuna, mutta niitä sai vaan mitenkä se sanois? Rajoitettona. Ei. Rajoittamattomana. Joo. Eiks niin? Eikö se ole hyvä sana? Tai siis sopiva sana sille. Minä tiedän. Niin, miksi mä toin tän mun lompakon tähän? Niin. Nyt mulla on Fantsu avainen perä. Tällainen minikonverssi saatana. Mulla on siinä kiinni joku minityökalu. Talon avain, skootterin avain, jotain paskaa. Siis tosiaan, mä sain rippilahjaksi noin 600 €. Siitä meni 400 € mopokorttiin. Et ei vittu. Mä en oo ihan varma, mua saattaa jopa kaduttaa tuo nykyään, koska yhtä hyvin mä voisin kulkea pyörälläkin. Että ehkä kannattaa säästää kevariin. En tiedä. Sanokaanpa teidän mielipiteitä. Varsinkin te, jotka ette ole vielä mopoiässä, olette 14 tai 13-vuotiaita. Sanokaa mielipiteenne. Hommaatteko te mopon vai kevarin myöhemmin? 2 vuoden päästä, 3 vuoden päästä, milloin hommaattekaan? Mopo vai kevari? Kevari on ihan kalliimpi ja tälleen, mutta sä pääset paljon rujempaa ja ei tarvitse virittää ja niin edespäin. Se on vähän semmonen mukavampi peli. Mut juu, ja tosiaan muuten mä ymmärrän, että mikä hiton kaksisuuntainen mielialahäiriö tuolla säällä oikein on, koska tänään kun mä olin töissä, ensin sato, sitten paisto, sitten sato, sitten taas paisto. Mitä helvettiä. Mutta se eilinen ukkonen, nyt on tosiaan keskiviikkosi tiistai, jolla ukkosti, eilen illalla ukkosti. Täällä Kalevalaallakin varmaan koko Suomessa, en nyt koko Suomessa, mutta ainakin täällä ukkosti aika rankasti. Niin meillä, mä siis, sehän kuulemma tappoi jonkun tyypin jossakin golfkentällä vähän aikaa sitten ja niin edespäin, mutta
meillä pistorasiasta liekkejä, niiden liekkejä, salamoita, verho kärvähti, valot väläkky. Mulla oli puhelin latautumassa, mä sain puhelinnäytöstä sähköisku. Oikein mukava. Ei se ollut semmonen pikku nipistys onneksi. Mä olin koneella, yksi pikku välähys ja kaikki koneet pimienä. Ei se mitään rikki onneksi. Se olisi mennyt jo aika paska juttu, jos olisi kaikki ihan rikki. Tosiaan mä oon tässä vähän aikaa huomannut, että mulle sopii korut. Police. Mulla on täälläkin tämmönen tribali. Mä en edes tiedä tää symbolin merkitystä, mutta mulla on tribali. Suosittelen. Tää on musta jotenkin satanistisen näköinen merkki. Vähän. Siis tää on niinku joku kirveen pää. Vähän niinku, mutta en mä tiedä. Mä en tiedä mitä tää merkitti. Tää merkittikö tää yhtään mitään. Mutta niin. Tosiaan mulla on myös Facebook-sivu mun kanavalle Aatonahde13. Jos mä en osaan ja onnistun mun englanninkielisellä näppäimistöllä ja käyttöjärjestelmällä, mä en ole vieläkään onnistunut lataamaan suomenkielistä. Jos mä onnistun, niin mä pistän linkin sinne descriptioniin tuonne alas. Tuonne noin. Juuri tähän näin. Siellä on semmonen linkki, josta pääsee mun Facebook-sivulle. Käykää tykkäilemässä ja jakamassa sivua, jos teki mieli ja tykätään tästä videosta ja dislikeakkaa, jos ette tykännyt videosta ja kommentoikaa kaikkea mitä tulee mieleen, paskaa ihan mitä vaan. Minä kyllä uskallan ottaa vastaan kritiikkiä. Ei ole kiellettyä. Eli ei muuta kuin hyvää loppukesää, kesän jatkoa kaikille. Tai no niin, tässä on vielä jonkun verran kesää jäljellä. Vielä on. Ei ymmärrä laulaa. Mä en todellakaan pelaa laulaa, se on ihan kauan mukaan kun mä laulan. Elikkäs juu. Hyvää kesää vaan.